samanlainen kutina. Kyllä tässä melkoista kutinaa on, kun Jani Sievinen lähtee tähän erään aamukarsintojen nopeimpana. Valkolakkinen Jani vetelee erittäin mukavasti, on aivan rintamassa vielä. Katsotaan sitten käsikosketus, kun tietokone ilmoittaa salaman nopeasti, mikä on järjestys. Ja ruutuun paukahtaa ensimmäisen miehen väliaikaa. Karno, Sievinen, Andersson, Sievinen kakkosena, Karno 26.52, Jani väliaika 26.89.30 on eroa, kun kellahdetaan selkäuintiin. Tällä välillä näyttää, että Jani hiukan putoaa. Ja viidentenä Jani, ja niin sitten tullaan viimeistä altaa väliä, rajua taistelua. Jani nousee, nousee. Tuleeko mitalli? Kohta 15 metriä matkaa maaliin. Samoin nousee myöskin Darni. Kovaa kamppailua. Darni taitaa tämän homman viedä radalla 5. Siltä näyttää. Kuningas on kuningas, mutta ottaako Jani Sievinen hopean mitallin? Siinä on voittaja Darni. Versus kakkonen. Ja Sievinen jätetään neljänneksi harmittavasti. Jani, mahtava suoritus. Totta kai itsekin olet tyytyväinen tähän suoritukseen. 18-vuotiaana olympialaisissa neljäs. No pitää sanoa, että en ole tyytyväinen. Kun ykkösä meni jatkoon, niin olisi se pitänyt mitalikoro pois. Eli sinä rupesit tuossa iltapäivällä ajattelemaan mitalikorokoetta? Aivan. Tällä hetkellä kai siltä tuntuu, että kaikki se hiki ja ne harjoitustunnit, yksinäiset tunnit ovat kannattaneet. On kannattanut totta kai, koska parannut ennätys noin paljon, mutta niin kuin jo sanoin, niin kyllä mua vituttaa. Mutta sinulla on nyt tässä aikaa. On. Eli 4 vuoden päästä sinä seisot tuolla mitalipallilla. No katsotaan nyt uinko sen nää silloin, että... No nytkö sinusta tuntuu tuolta? Tällä hetkellä tuntuu.